Musiikkikin on tullut. Ei, mä haluaisin päästä kyytiin. Ei, kiitos! Ei vitsi, mä... Ja oikein hyvää lauantai-iltaa teille kaikille. Se on tuohon täällä taas Koatsimahattorin parissa. Mä ajattelin, että kun viime video, eli Koatsuille, niin mä ajattelin, että mä haluan pelata vielä tätä Cityäkin hieman. Niin, tässä sitä nyt ollaan täällä kaupungissa, eli eiköhän me lähetä sitten tähän mappiin. Tai lähetään sitten pelaamaan tätä mappia heti ensimmäisenä ihminen siitä pusketaan. Oho, tee se aika hyvä tasapaino, kun tolleen jääpi pystyy. Ai, nyt se raapi persettä, että minnehän se hävisi se minun tyttöystävä, että mitä helvettiä, minnehän nyt hävisi. Niin tosiaan kaupungissa täällä ollaan. Ai, koko pasavä. Vauriota, vitsi, että me lennetään, minne mä lennän. Au, melkein tolppaa osoi. Hei, sinä poika. Oi, jumakauta, toi kävi kipiä. En. Kyllä mulle riitti se yksi. Kesken video vielä alkaa kysymään. Tää on lukki lisää mäkkärää, mutta voitakin. No niin, mitä emmetti tosiaan tapahtuu? Okei, mä haluaisin nyt pois täältä vedestä, hei. Okei, mä haluan nyt pois täältä vedestä. Okei, Oi, vitsi, eipä mennytkään vettä, eipä mennyt. Nyt on pikku probleemia. Nyt on pikku probleema, pidetään takavuotteja täällä oikein korkealla. Okei, kunhan me päästään nyt pois täältä. Täältä vedestä. Nyt äkkiä mene. Au, no niin. Mennään mä portaita. Oho, täälläkin on trappa näköjään. Ollaan tässä. Hetken aikaa, että se pomppaa oikein korkealle. Sillä vähän kielikin vähän tuolee, kun mikä sattuu. Itsekö pitää niin paljon keskittyä? Okei. Sä vähän pyritään siksakkiin ja hyvä se väksyttiin. Ja sitten suoraan pamautettiin se. Vataan se tuohon noin. Tyylikäs lento. Oho, tuo onpas tuo korkeatalo. Hei! Täällä on elämää. Siitä lähes sinne. Talon kauppa. Niin. Oho, mikä helvettiä. Mikä seksikäs asento toi on? Hei, täällä on moni. Hei, ootapas moni siinä, mä vähän tuhoon tätä kauppaa. Vähän tätä, kaikki potatosipsit vähän. Vähän sen levitän täältä, hei. Helvetin hylly, mene nyt sitä pois. Mene vaikka pihalle tästä kaupasta ja sinä kans, mene. Voi siitä. No niin, sinnehän se lentää. No mitä helvettiä. Okei, mä en ymmärrä, mutta okei. Aika mestari kyllä on. Hei, missä se raha on? Se on tuossa. Ja tulepas messi. Mennään vähän ostoksille. Jos tää ees päästää tää koko kauppa. Hei, missä se raha on? Missä se raha on? Kuka pölli sen? Se on minun raha. Missä se on? Missä se on se minun raha? Minun raha, ette kehtaa pölliä. Hei, eiku hetkinen, missä se on oikeesti? Ei sitä ees enää oo sitä rahaa, voi helvetin kusipaa. Paakupää. Noniin. Saakin. Mikä asento tuokin? Vitsaatu tuo, joo terve. Me otetaan se tuo. Täällä on tosi paljon ne leluja, on täällä upoa ja kaikkea muuta. Läimiä voitais itse asiassa. Okei, mä otin nyt ufo. Hei, haluuks sä... No ei sitten, kun se kerran lähti noin kaupassa. Hei, täällä on tämmösiä. Puhaa! Oho, sehän räjähti aika laimeesti. Mitä hemmettiin, miten toikin räjähti, mutta tosta noin vaan. Siitä niin. Siinä on vähän kokispullojakin näköjään. Mähtänyt tuo ja lähes sääkin honee siitä. Hei, lähe honee.
Miten se meni? Nää se kompuroitaan johonkin tommosiin helvetin pulloihin. Tosi, tosi outoa kyllä, että semmosia voi kompuroida. Hei, tuu saa sitä itkemästä pois. Siinä meni tolppa. Jää sää sinne panemaan sitä kukkaa. Mä lähden pois täältä kattomasta, niin saat ihan rauhan. No ei voitaskaan. Mä nyt sitä penk... No niin, et sä nyt tuo. Et sä... Come on oikeesti, no niin. Kiitos, siellä vähän omenoja pyöritä, mitä nyt onkaan ikinä. Kiitos ja tervee. Mä nyt tulin täällä vähän visiitillä käymään. Toivottavasti ei haittaa yhtään. Mä oon ihan tämmönen... Mä oon tämmönen kiltti vuohi, vaikka teijät tapaankin täältä näin. Näin ihan ihanasti tuhotaan tätä paikkaa. Vähän sohvat pyörii täällä näin ikkäin. Siinä sitten näin. Aha, nyt me tultiin partiin. Mäkin tulin tänne. Mä oon teidät koa. Ai. Ani kyllä melko. Mitä helvetti, okei. Mä jännykkä se auto alla. Ei otetaan se tuo, se ei meidän rikki. Aika kuuluu tulla ääni, okei, siitä ne. Sitten, noi, puskuauto. Okei, hei, tulla auto. Tuolla on auto ja ai, kun menee kyllä melkoisesti. Noi, siitä lennetään. Minnes mennään, hei? Pitäisikö tota mennä jonnekin siihen keskelle, että kahtataan luo kyllä. Pitäisikö tota hajotetaan, eikö mitään, noin on mennyt näköjään, hei siinä trampaa! Minne mä lennän? Hei, täällä on tuulimylly, mennään tuulimylly. Kyllä ihan ruosinen, mutta ei siinä mitään. Mennään sinne tuulimylly. Hei, meidän pitää käydä tuolla puistossakin, mä en muistanutkin, että meidän pitää sanoa, että me on täällä puistokin. Tästä videosta saattaa tulla nytten vähän pitempi, mutta no, eikö se haittaa varmaan, heippaa. Hei, mä haluun nuolla tätä. Wee, kyllä mä oon tuulimyllyssä. Mä oon tuulimyllyssä. Lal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 
niinku sattui tosi paljon. Et täällä on tuoleja. Ei ole enää. Vitsikö mä rämppää. Oho, tuohan pomahti aikamoisesti. Mennäänpäs nyt sinne. Oho, mitä hemmettiin. Mennäänpäs nyt sinne huvipuistoon. Siitä tyylikkäästi mennään läpi. Ei vitsi sinne. Oni, minnehän mä nyt näen, oni. Tuhetas terve. Hei. No okei, sä vaatteet, hei, pitäisköhän sun riisuutua alas, että sun muna näkyy näin ikään. Joo ei, älkää kun älä, en sanonut mitään, en mitään sanonut, mutta no niin, älä nyt siihen herra, ja siis kompuroi. Vähän siitä vähän huumeni ja vähän siitä putkiton pois. Vitsi, tääkö mukaan nuoksee karku, no olkoon sitten, että nuoksee karku, ei siinä oo okay. No nehän pamahti tosi näpisti. Sitten pamotetaan noita. Mennäänpä vähän eteenpäin. Hitosen vielä. Ja siihen, kyllä. Ei. Ai, kun sattuu tosi paljon. Hei, tuossa ohi se, hei, se meni jo karkuun, voi herra, ja hei, tuollakin mani. Tälläkin on mani. Hei, mennäänpä nyt ostamaan muuta, sitten tullaan tänne, ostetaan joku tyylikäs. No, mitä helvettiä tää nyt kiipeilee, okei, täällä on akkuakin. Mutta sitten on, koska mä meen haluan nyt ostaa jonkun hauskan, helvetin hauskan hatun, sitten mä meen sinne huvipuistoon leikkimään ja perseilemään, älä nyt siihen jää. Älä nyt siihen jää, herra jästä. Saa sinä vähän manipööriä temoin. Mitä helvettiä sä teet? Okei, mä en oikein ymmärrä, että mikä helvetti sulla on. Mun heitä on väärä paikka muutes. Ei, älä nyt jää mani sinne. Älä viitti ihan oikeesti peliin. Taas
hauska. Ei vitsi, sekin moni meni hukkaan. No onneksi täällä on rahaa. Mä nyt mitään jakkaraa haluun vapaan. Rahaa mä haluan. Mä halusin ostaa jonkun hatun. Please! Ees yksi jaha. Joo, se on tämä. Ees yksi hattu, kiitos. Vain käteen ei kelpaa. Okei, mikä hattu me otetaan? Me otetaan tuo. Kyllä, tämä päässä me lähdetään sitten liikkeen. Tää helvetti taas se tolleen. Suti tolleen pyllymaassa. Sitten. Ai, miten se nyt tohon kompas? Ei jumakaan. Sitten, no niin, voi vitsi. Ja sitten mennään tämmönen huvipuistoon, terve! Mä vähän tässä taklin teitä näin. Oho, sehän lenti tyylikkäästi muuten. Hei, tää on tämmönen, mikä tää nyt onkaan, karuselli. Hei, mä haluun tähän. Kyllä kerralla. Kyllä näin. Tänne sitten tää on vähän tämmöstä. No niin, nuoleppa nyt siinä. No niin, tää on nyt vähän tämmöstä hidasta menoa, mutta täällä me kuitenkin perässä pyöritään, joo. No ihanaa, musiikkikin on kuulunut. Hei, mä haluaisin päästä kyytiin. Hei, kiitos! Hei vitsi, mä pääsin kyytiin. Hui, joo. No niin, lähdetään pois täältä. Lähdetään pois tätä. Menee pään sekaisin. Hei, robotti ruttuna on tullut tänne. En mä mitään marnoa. Tuu sitten messi. Mennään tänne. Hei, täällä on kavereita. Terve. Miten menee? Mä pääsin teidät vapaa. No enpä päästäkään. Hei, täällä on tämmönen pomppulinna. Kyllä. Ettei mun takohi pitää niin korkealle kun vaan voi mennä niin korkealle. Siis mä haluun niin mennä niin korkealle, kun mä ikinä vaan pystyy menemään. Noin, siitä vielä. Ja sitten mennään tähän vuoristoradalle. Näin. Ai. Okei, mitä? Okei. Tuo oli kyllä melkoinen trickshotti. Moni ja taas vettee. Okei, mä ymmärrän, mitä helvettiä tuo kaappi tekee, mutta okei, se siinä pyörii. Se varmaan yrittää uida, jos mä pääsisin ees tänne. Mutta mä haluan päästä siihen vuoristorataan, please. Hei, mä nyt taklaan sut tolleen aika ikävästi ja taas sinne veteen. Taas sinne ikihanaan veteen. Ei, se meni jo ylös, moni. Voi saakeli viekoon, niin nyt työnnetään kaikki esineet mahdollisena kauas, niin heippaa. Melkoinen triksotti oli tuo, hei tynnyri. Ei, nyt tulee se hissi takaosi, hei aita, oli mukava nähdä sinua, no ei todellakaan, hei nyt on niin nyt. No niin, nyt olemme täällä hississä, menemme räsynukeksi. No ei siinä vähän koisitaan. No niin, nyt ollaan täällä. Sitten ei monta kuin vaan. Päätään tähän näin ja sitten aletaan tästä näin. Sitten nautitaan matkasta. Pysytään kyvissä, no niin, nyt me lähdettiin, no niin. Terve, vitsi, että tää muuten lentää. Okei, nyt mä päästin ihan tarkoituksena pois Ei vitsi, kunnon triksotti oli taas jälleen kerran. Sinä juoksee joku ukko, ei juokse enää. Hei, täällä on jotkut. Onks täällä kuvaukset menossa, vai miksi täällä on green screen ja kaiken tämmösiä naisia? Mitään tuo yksi meni sinne veteen, yksi meni veteen. Voi vitsi, no niin. Mitähän täällä oikein puuhaa oikein, mä en tiiä. Näin nyt huomu särkee korviin, no niin. Hei, mä oon tämmönen pikku jalkapallo tässä näin.
Hän voiks mennä itse asiassa sinne tänne... Älä nyt komporoi. Voiks? Voi hyvänä aika. Niin mä tos mennä tänne näin. Noi, kyllä oli ihan. Noi, ja sitten vielä tuon. Päästäänkö me? Ei me ihan päästä harmi. Elikkä mennäänpäs täältä sitten. Ja täällä on sitten tämmönen kiekko, mitä voimme sitten työntää tälleen näin. Hei, koitetaan saada tää kiekko maaliin, noni. Ei, väärä suunta. Ai se asuu tuo just tuolta loppua, hei. Siellä hei, meillä on tynnyrikin. So, onko se meidän vihollinen? Ja sitten menee maaliin, ei mene ohi, no niin, voi hyvänen aika, no niin, yritän taas uudelleen. Okei, sitten mennään eteenpäin, jes, ja maali kyllä. Kiitos. Ihan olla täällä. Kyllä, mennäänpäs tonne ylöspäin. Hei, täällä olisi kehittivältä. Ota käyttöön semmonen. Okei, mitäs tätä ohjata? Okei. Noi, joiks. Miten sä nyt tommosesta voit kaatua, herrmiestas? Okei, no niin. Metsi on tämmönen skeittaaja vuohi. Oho! Terve. Okei, no niin. Sitten tätä on kyllä aika outo ohjata. Mä nyt vitsajat siihen jummi. Näin se homma hoituu. Tää jää oikein jummi. Menkää te nyt ihan oikeasti siitä jonnekin muualle. No älä viitti tässä. Kiaisi jummi, ei saakeli. Toimipyörä ei sinä. Okei, no älä nyt herra jeesus, kaadu, hei lopeta, älä nyt sitä pyörää kaadu. Mitä helvettiä tossa just tapahtui? Noniin, tässä sitä sitten mennään vähän tämmöstä kikkaa noin sitten kompuroitiin. Voi herra jeesus nyt, ota se pyörä, ei mitään muuta. Noniin. Mä en taas ymmärrä, että mitään helvettiä, mutta okei. Se nyt ei sitten suosu toimimaan. Noniin. Tuossa siitä. Sitten semmonen potku siitä ja... Noin ikkäin. Täällä ei ota tämmösen ihme mähtauluja ja näin ikkäin. Mä en taas tiedä, missä mä oon, mutta... Mä menen pois täältä, sen mä ainakin tiedän. Ja minne voitais mennä seuraavaksi? Ehkä me voitais mennä taas tänne näin. Ai saakeli, tyhmä auto, älä mua kuskaa enää takaisin päin, please. Älä kuskaa mua takaisin, no niin, hyvänen aika, kun tää nyt kompuroi. Mennään vielä tänne ja mennään tänne partipaikkaan vielä. Hän pääsi nää vähän jotenkin lukittaa. Tää pidettää kyllä ihan väärä suunta, me menemme rakettiin. Mahtava ilo tuli tuos, me olen saakelin korkealla, palapalla, meitsi on tämmönen voi. Saptuuniin verran, okei, se oli kyllä aikamoinen laskeutuminen, voin sanoa sen ääneen. Ai, kun toi sattuu aika mukavasti. No, nää nyt siihen oikeesti, hei, terve, mä tullaan tulee sun syliin. Mä tulin sen syliin. No niin, tuhon taas tämä tästä. Hei, täällä on sokeria. Nyt ollaan vähän kännissä. Mä en tiedä minne mä tulin, mutta okei. Mä ollaan nyt jossain pusikossa. Ei, mutta kun mä jatkan. Matka vaan jatkuu! Okei. Siellä musiikit äsken soi. Mä lain katolla. Mennään rakettiin! Viu, kyllä. Kohti taivassa siinä on helikopteri, mutta sitten on...
Osutaanko tuulimillöön? Osutaan tuulimillöön? Ei. Oi. Vitsikö meni läheltä? Vitsikö meni muuten oikeastikin läheltä? Sitten mennään hautausmaalle. Täällä on tää ihme. Slendimäni, mutta ei ole enää. Kiitos ja hei. Oli mukava tavata, mä oikeasti ei ole. Okei, sinne menee helikopteri. Pää vähän menee tuolle Vinksin Voxilleen menee tuossa. Ja näin ikään. Nyt olen mä tuulimyllyn huipulla. Ai. Hei jumakat. Ei vitsi. Okei, yritetään päästä vielä helikopteriin ja siihen voitaisiin sitten tää video. En mä mitään halua. Ehkä yritetään sitten päästä siihen helikopteriin ja tuollahan se sitten kruisailee. Älä nyt terroristi saatatu päälle. Okei, sitten tulee. Älä alla tuu. Kyllä, ensimmäisenä kellara. Pääsimme messiin. Okei, nyt me olemme helikopterin luona. Mä en tiedä, missä se menee. Okei, tää toi mut nyt tänne partipaikkaan, mutta mä en päästä vielä irti, koska lähdetään vielä kerran. Okei, me nyt ollaan helikopterin katolla. Ihme, että ei mene sirpaneeksi. Siinähän se näkyy itse kuski. Ei muuta kuin sitten lähettiin. Kyllä. Näin, edelleenkin katolla pysytään, sitten lähdettiin näin, sitten tällä vähän roikutaan messissä, oi saakeli kun sattuu paljon. Oi saakeli, missä kaikkialla me käydään, okei. Witch, ja siellä menee se sama spray maalaustaessa, ai, kun kivi sattuu, Minne mä lensin? Okei, mä lensin sinnekin muualle. Pitää helvettiä, mutta kuitenkin näin tunnelmia on mukava lopettaa. Mitä tehdään vielä lopuksi? Mä en tiedä yhtään itse asiassa, mitä tehdään lopuksi. Tuhotaan vaikka jotakin paikkoja vielä tähän loppuun. Siitä vaan pusketaan noin. Oi, kun tuo sattuu kyllä paljon. Toi sattui tosi paljon. Okei, joo. Oho, mitä hemmettiä, no niin. Näin ikkäin. Jaiks, etuvoltti, toinen etuvoltti, kolmas etuvoltti, neljäs etuvoltti. Ja tää edelleenkin on tämmöisessä seksimaisessa asennossa. Ja sitten tuosta pusketaan tuo ja jäädään auton alle. Näin! Komea auton alle jäänti. Hei muuten mä oon sun. Kyllä mä pääsin sen mukaan. Mä nyt oon sun takavalossa kiinni, okei. Minnes mennään? Okei, me mennään Atorin Cityyn. Aha, mä en pääsekään tähän enempää. Harmin paikka. Jos me mennään tuonne tunneliin, niin me päästään sinne Quadville-mappiin. Mutta hei, eiköhän tää video ruppe olemaan tässä. Kiitos sikapuolen, tästä tuli pitkä video, mutta sillä ei nyt voi mitään, koska oli paljon pelattavaa tässä kaupungissa. Oli vähän huvipuistoa ja sitten käytiin tuolla musiikkikonsertissa ja sitten kaikkea muissa vähän sukeeria vähän. Hei, tätä paikkaa me ei olla muuta vielä tuottu. Tuntas tää tähän. Huipureksi. Tai niinkö niin. Tää on oikein loppuu. Hei hetkinen. Kiitos on checkpointti, okei. Tuleeko sama? Ei. Ei, ihan tulla. Okei, pistetään kaikki pyörimään. Okei, laitetaan tuo uudestaan. Ei vitsi, ei tule ihan samoja. Okei. Yritetään voittaa edes jotakin. Tulitko nää katsomaan, kun metsi tässä yrittää sen jackpottia, mutta kuitenkin. Muista tykätä videota, muista tilata kanava sitä alati, jos et ole vielä. Hei, tuossa on kaksi. Jos et ole vielä tehnyt sitä, niin sit mene nyt pois siitä häiritsemästä.
Ja samoin nuo penkitkin mennä tuosta pois. No niin, oikeesti menee nyt siitä muualle. Mikä siinä on vaikee tasa pidennä tätä videota? Nyt kuule, sä tuut mun mukaan. Mene nyt sääkin sohva siitä muualle, okei. Okay. Okei, okay, nyt sä oot siinä esteenä. Ettäkö tuo yksi häiritsee tuossa? Okei, okay, tätä vielä viimein paketa, niin muistakaa tosiaan tykätä kanavaa. Tykätkää videosta, kommentoikaa kaikkea mukavia asioita sinne kommenttikenttään, mutta kuitenkin. Tässä olisi taas ollut koodsimulaattori, ja koodsimulaattori ei taaskaan tullut pitkään aikaan, koska eipä tässä ole enempää pelattavaa, että aina kun en ole pitkä aikaa pelannut koodsimulaattori, niin mä teen tällä kovat villejä sitten koodsitia, mutta joo. Tää oli tässä. Se on moikkelis, moi! Meitsi jää tänne yrittämään saamaan jackpot.